toivottavasti valmiina. Elämässä saa arvon toisen mahdollisuuden. Toivottavasti saaneet. Ja juhlitaan sitä täällä tänään. Pitämällä helvetimoista meteliä. And you guys who traveled also from Finland, I know there's a few of those. I can't put in words how much we respect your traveling efforts, your financial efforts. You made the world last. Thank you, welcome.